ole ikinä kyllä oikeassa kohta. Mutta tää on tämmöstä. Katsotaan, onko satti päällä toivon mukaan. Livesat näkyvissä noin. Joo, mukavaa torstaita ja tässä ollaan matkalla taas jälleen kerran aamusta. No kellohan nyt ei paljon ole vasta 8, mutta kuitenkin onhan se aika sekin kieltämättä. Ja no niin, katsokaa mitä tapahtui. Siinä meni rillit rikki. Temulasit muuten. Temulasit oli siinä. Voi jumalauta. Täällä on muutenkin, tässä on pikkumurheita ollut tänään. Johtuneen siitä, että mä en ole vielä herännytkään kunnolla, mutta siinä meni temulasit. Eikä mulla varalaseja ole, niin kai se on näin mentävä. Tää oli kyllä harmi vähän. Sitten nämä on silleen tasapainottomat, että se painaa tuohon aika paljon, että se vaatisi ton toisen. Hoi hitto. Joo, ainoat mukana olevat lukulasit ja sanka lähti irti. Tai se lähteni irti, se meni ihan umpi poikki, kuten näette. Ei sitä mitenkään saisi, onhan tuo joku jousisysteemi. Hetkinen. Se on kiva, eihän tämmöistä lukulasia korjaa Erkkikään, kun ei tässä näe mitään muutenkaan. Niin. Sitten vielä se pitäisi tonne työntää. Ei. Joo, tämmöistä heti säpinää lähetyksen alkuun, eli lukulasit meni rikki ja tee mun tavaraa. Mä en tiedä, otinko mä nyt jotenkin kovasti tosta sangasta kiinni. Kai mä runnasin sitten, näin kai se menee. Joo, sinne menee ruuvit. No hei, kai muuta. No juu, sekin meni ohi. Hyvin alkaa taas tääkin lähetys. Mun piti tuolla toisella puhelimella tehdä, mutta se ei suostunut yhteistyöhön ja nyt hajos lasit. Eikä tänään ole mikään 13. päivä, ei sentä. Sinne meni lasit. Joo. Tuossa on nyt ollut paljon uutisista tuosta Temu hanasta, mikä vuotaa, mutta mä olisin toivonut, että olisi kuvissa näytetty se hana kunnolla, että siinä jäi vähän epäselväksi, mikä hana se loppujen lopuksi on. Oliko se sekoittaja vai mistä hanasta siinä oli kysymys. Mutta noin Temun lasit kyllä hajosi tässä niinku ohi menne. Oi. Katsotaan muuten, onko täällä. Niin en mä voi katsoa, kun mulla ei ole toista puhelinta käytössä. No, ehkä tää toimii. Kirjoittakaa joku toimiiko tää. Mä en nyt tiedä mistään sitä katsoa. Ja onko siellä mitään väliä? Mutta toivotaan nyt, että toimii ja mulla ei ole tosiaan lukulasea nyt ja kai mä näen tästä nyt mitä te kirjoitatte, jos jotain kirjoituksia tulee, mutta hienosti alkoi torstai. Ensin mä tappelin ton toisen puhelimen kanssa, mä tulin tähän junaan ja sitten tässä meni aloituksessa, tää mä joudun tällä toisella puhelimen tekemään ja sitten lukulasit rikki ja sitten ne Temu-lasitkin mä heitin ohi tuosta paketista, että kyllä tää on alkanut hyvissä merkeissä. Mutta tänäänhän on Suomen jääkiekkomaajoukkueen koitos Tsekkoslovakia vastaan ja muutama sekunti täytyy miettiä asiaa, mutta kyllä mä sanoisin nyt, että Suomi voittaa. Nyt mä oon sitä mieltä. Pienen harkinnan jälkeen kyllä Suomi nyt tsekit voittaa, ei kai siinä epäselvää. Vai onko siinä? Arvon katsojat, katsotaan toimiiko tuo satti, kyllä sen pitäisi toimia. Niinhän sen pitäisi toimia niin. Joo, kyllä mä oon sitä mieltä, että Suomi voittaa Tsekkoslovakia. Huomenta vaan, erittäin hyvin sanottu. Nyt sitten voidaan, mitä mä luen tässä mennä pieleen, mulla ei ole lukulaseja, kun ne hajosi tuossa heti lähetyksen alkuun. Niin
Temulla sitten on entiset lasit ja nyt mä vedän tästä sitten tälle ilman laseja. Kyllä mä kai jotain jää, mutta voi olla, että menee vähän tekstit sekaisin. Toki meneehän ne mulla yleensä muutenkin, ei siinä mitään suurta muutosta ole, mutta näin se vaan on. Mut joo, hiljaista on junassa ja muutenkin tuntuu olevan. Mä en tiedä missä kaikki ihmiset on. Vaikuttaa siltä, että tää on nyt vähän semmonen juttu kuin jossain tieteellisessä elokuvassa kun herää ja ketään ei ole missään, kaikki muut ihmiset on hävinnyt. Nyt on vähän saman tyylinen tilanne. Eipä nyt silleen, että me ketään mitään kaipaakaan tässä, mutta näin ajatuksen tasolla, jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Erittäin, joo, eihän täällä ole ketään. Niin. No on tässä satis kuitenkin paikalla 8 henkeä tässä lähetyksessä, että on sekin tietysti muutama, mutta tänne kun ympärille katsoo, ne on kyllä hiljasta, ei ristin sielua. Minkä? Hyvät matkustajat, tämä on Intercity-juna Helsinkiin. Seuraavat pysähdyspaikkamme ovat Pietarsaari, Pietarsaari ja Seinäjoki. Hyvää matkaa. Trevlig resa. Bästa passagerare. Det här är Intercity-tåget till Helsingfors. Palmroth vetää kovaa tekstiä. Jakobstad, Pedersöre och Seinäjoki. Trevlig resa. Dear passengers, this is an intercity train to Helsinki. Our following stops are at Jakobstad, Pedersöre and Seinäjoki. Have a pleasant journey. Tos muuten, mä en oo junakahvia enää ottanut, se maksaa 2,80, ei se kyllä ole hyvä, että mä muistan silloin aikoinaan joskus 80-luvulla niin oli junissa kahvi, se oli kamalaa myrkkyä. Sitten tässä oli parempia hetkiä oli tän junakahvin kanssa, välissä oli ihan ok. Mut viimeksi taas kun mä maistoin sitä, olipa paha. Sanotaan Palmu, että en usko näin tapahtuvan. Sanotaanko näin? Pidän hyvin epätodennäköisen. Mitä helvettiä mä siellä tekisin? Se on joskus joku, kun mä tein tässä liveen, niin sanoi, miksi et sä menet tapaamaan sitä ja tätä, niin miksi mun pitäisi mennä ketään tapaamaan? Eli ei mua kiinnosta, että mun on ihan oma elämä ja tää livetys on vaan tässä niinku sivutuote. Eli muuten ei mua oikeastaan kiinnosta ihmiset paljonkaan. Se alkaa ole sitä rataa tässä iässä, että ei mua oikeastaan kiinnosta paljon ihmiset. Kiinnostaa paljon enemmän katsoa kasvien kasvamista ja maailmankaikkeutta ja aurinkoa ja tämmöisiä ihania asioita. Nämä on kyllä kivoja. Juu, ei mulla ole semmoista sosiaalista tarvetta. Mulla on vähän liikaakin sosiaalista omasta mielestä. Mä oon vähän semmonen erakkoluonne kuitenkin. Välillä on kiva heittää tarinaa ja vähän vääntää, mutta sitten toisaalta taas on kiva, kun ei ole kenenkään kanssa tekemisissä. Sekin on ihan hyvä asia. Eli jos miettii niin kuin esimerkiksi lapsuudessa, niin mähän olin semmonen metsäläinen, loikin pitkin mettiin meno että paljasjalat vaan vilkkuja. Se oli kyllä hieno lapsuus siinä mielessä. Vaikka toisaalta sit siinä oli paljon sitä köyhyyttä ja koulukiusaamista ja ties mitä tämmöisiä huonoja, ei ollut ruokaa liki koskaan. No sen verran oli, että on hengissä näköjään pysynyt, mutta kuitenkin. Niin, se oli hienoa aikaa, kun yksinään olin tuo mettässä ja ihmettelin metsän ihmeitä, niin se oli hienoa aikaa kyllä. En mä tiedä nykypäivänä onnistuskaan. Nyt kun menet mettään, niin kyllä siellä aina on joku poimimassa marjoja tai tekemässä jotain muita tai sitten taimaalaiset poimimassa noita marjoja ja sieniä. Maailma on siltäkin osin muuttunut. Mutta en mä sano, että se on mitenkään huono. Jotka tykkää, niin käy tapailemassa eri ihmisiä. Mut joo, ei mulla ole mitään tarvetta tubettajia tavata kyllä. Niitäkin on tullut tehtyä niitä mittejä, niin ehkä nekin on takanapäin. Ja onkin takanapäin. Mikäs vesitorni tossa muuten on keskellä mettää? Onks tää kälviä vai mikä hitto tää? Ainoa tulee tosta tien takana jotain asutusta. Mä katsoin, näytti, että ihan keskellä mettää on tehty vesitorni. Onhan tässä joku taajama. Olisiko tää kälviä?
Huomenta vaan Yrjö Mikael. Ja mukavaa torstai-aamua. Tänään me Yrjö Mikael jännitämme. Tai eikö Kruunupyy oli toi? Kruunupyy. Siinäkin on ton verran asukasta kuitenkin. Sehän on entinen kunta myöskin. Taitaa nykyisin kuulua Kokkolaan. En ole kyllä 100% varma, mutta 94,3. Mikä säkkyrä tuolla muuten on? Tää. Näyttää ihan jotain Power Parkin tornilta, mutta ei se nyt sellainen kyllä voi olla, en tiedä. Ehkä se oli joku näkötorni. Joo, voisi olla kyllä. Mut joo, tänään ei tarvitse jännittää tuota jääkiekko-ottelua. Suomi voittaa tänään, mä oon nyt melkein varma siitä. Nyt voisi Emelikin tulla paikalle ja sanon tälle Emelille. Tilata ruokaa VR-matkalla sovelluksella omalla paikallisesti. Tervetuloa myös ravintolaan. Du kan nu beställa mat till din plats i VR-matkalla-appen. Du är också välkommen till restaurangen. Joo, mä olen Order food to your seat from the VR-matkalla app. You are also welcome to visit our restaurant car. Ai just meinasit salin lähteä, mutta hyvä syy mennä myöhemmin. Joo, mullakin on ollut tässä muutama päivän tauko salissa. Mä oon tehnyt kaikkea muuta. Että kyllä mä ajattelin huomenna taas sinne rynnistää. Tänään tuskin menen. En tiedä, ei voi tietää. Ei voi vielä tässä vaiheessa tietää. Epäilen vahvasti, että tänään en mene. Mutta saa nähdä, ei koskaan etukäteen voisi sanoa näin. Mitä Yrjö Mikael sanot, voittaako Suomi tänään? Mä luulen, että se ei ole tiukka peli, että kyllä Suomi vie ja tsekki vikisee. Mä oon vähän melkein varma siitä kyllä. Ai ei oo paha peli, tsekki vastaan. Ei vähän ole ja mä luulen, että Suomi tekee heti alussa sen muutaman maalin. Toki Suomi vie, niinhän monet sanoo Sveitsistä, mutta mä olin sitä mieltä, että Sveitsi se voittaa. Peliprosentit suosi sitä paitsi Sveitsiin, mutta nyt mä en ole katsonut peliprosenttia, mulla on vaan semmonen aavistus, että Suomi voittaa ton tsekin. Sehän tulee hyvä aika, eli se tuu 5 se peli jo. Kohtuullinen aika. No iltapelit on vähän silleen, että jos se ratkaisu on sekaserä, se vähän vaikea valvoa kyllä. Ai sit on Kanada, USA, Ruotsi, Sveitsi, ne on jännempiä. Niin. Mutta eikö ne tuossa muissakin otteluissa putoo ne vastustajat? Kaikki ei noistakaan tule. Mutta Suomi Sveitsiin vastaan uudestaan, se on paha, se on erittäin paha. Siinä käy kylmät, mä epäilen näin. Mä luulen, että Suomi, kun toi Sveitsi on lähellä maailmanmestaruutta, nyt jotenkin niillä on niin hyvä toi peli. Joo, kaikki on pudotuspelejä, kyllä. Niin Sveitsi pelaa kyllä aika hyvää. Mitä mä oon itse peliä kattonut, niin no enhän mä toki mistään mitään ymmärräkään. Mutta kuitenkin se mitä ymmärrän, niin sillä tietämyksellä, niin mun mielestä Sveitsi pelaa hyvää jääkiekkoa. Ne vie tosi hyvin kiekon ja aika hyvää peliä kyllä. Ja se että ne tulee niinku sille eri niin kuin siellä veikataan erittäin hyvin, että Norja saa hopeata ja pronssi. En mä siihen, ei Norja tule pärjäämään. Ai hullun hieno kotiyleisö, hurja ääntä pitää. Joo, se on totta, että kotiyleisö taika tietysti on, mutta en mä tuohon Norjaan kyllä usko, että Norjakin on pelannut niin kuin kohtuullisesti, mutta ei se riitä. Tanskan kanssa pelasi tasapeliä muuten, en usko kyllä.
en usko, että Norja pärjää sit loppupeleissä. Hyvinhän se on pärjännyt nyt, mutta sitten tulee nyt se seinä vastaan. Kukas muuten Norjaa vastaan pelaa seuraavaksi? Jos on Ruotsi, niin se on selkeä goodbye Norja. Ja hitsu kun mulla ei tässä toista puhelinta, voisin katsoa, mutta mikä sille tulee? Ai Latvia seuraavaksi Norjaa vastaan. No joo, kyllä Norja sen voittaa varmaan. Mutta ei se Norja kuitenkaan riitä sinne loppupäähän, että on siellä niin kovia nämä perinteiset joukkueet. Ja kai me voidaan laskea Sveitsi jo perinteisiksi vahvoiksi joukkueiksi. Sillä on monta hopeita ja viime vuonnakin oli niin kuin naakun. Seuraavana Pietarsaari-Pedersöre. Nesta. Tässäkin on 3 asemaa, Pietarsaari, Pedersöre ja Pännäinen. The next stop, Jakobstad-Pedersöre. Pietarsaari-Pedersören rautatieasemalta on linja-autoyhteys Pietarsaaren keskustaan. Det går en buss från järnvägsstationen till Jakobstad centrum. From Jakobstad-Pedersöre railway station, there is a coach connection to Jakobstad center. Sveitsin kotikisossa Suomi ja Kanada on selkeä suosikkiryhmä. Ei unohdeta USAta, vaikka USAlla vähän ne pelastus väliin huonosti, mutta ne yleensä parantaa sitten myöhemmin. USAlla muuten ei taida olla 1 maailmanmestaruus, olisiko nyt USA vuoro ottaa, että ei voi ajatella niitä aikaisempia kaikkia peliä. USA on semmoinen joukkue kanssa, mikä sitten voi syttyä noihin pudotuspeleihin ja siellä on hyviä pelaajia, että Kanadahan periaatteessa aina ennakkosuosikki, on ne vaan niin vakuuttavia, mutta äläpä unohda USAta. Mä sanoisin, että sitä ei voi vielä unohtaa tässä vaiheessa. Norjan voi kyllä unohtaa, ei se tule pärjäämään. Sehän voi olla, että se rämpii Latvian kanssa. Ai Kanada pitää pännätä. Erittäin, olisiko nyt Norjan vuoro? Ei ole kyllä. Siinä mä oon järkkymätön. Norja ei tule pärjäämään. Se on selkeä. Ei Norjalla ole mitään mahdollisuutta maailmanmestaruuteen. No tietysti teoreettinen, mutta se on niin kaukasta teoriaa, että ei me lähdetä siihen, tai minä en lähde, mutta toki jos olet sitä mieltä, niin en mä tuomitse, on se mahdollista, kaikkihan tässä on mahdollista. Tai toki pudonneet joukkueet ei voi enää voittaa, mutta Haamos, että Norja tiputtaa Latviaa viereen, se on jo. Täältä tulee porukkaa niin helvetisti. Tuleepa paljon porukkaa. Tää juna on muuten aika hiljainen. Tästä tuli ihan älyttömästi porukkaa. Kyllä siitä monta sataa tuli ainakin. Ihan älyttömästi. Mitähän tää Pietarsaaresta on tapahtunut, kun tämmönen lauma tuli? No Ilmankos tää oli tää loossipaikka vähän kalliimpi, kun mä vähän murnutin siinä, että kun juna melkein tyhjä ja maksoi näin paljon tää loossi, niin tässähän se syy on tietysti. Mutta on näin vähän liikaa hinnoiteltu, tuossa on toi 4 loossi tuossa vieressäni tyhjänä. Ai Palmulla on fanitapaaminen. Joo. Aika paljon tuli porukkaa kyllä tähän junaan. Mutta eihän tää silti kyllähän tää juna mahtuu aika paljon. Paljon maksoi tämä paikka. Tämä paikka maksoi 43 €. Et aika kallis. Et muistakaa liittyä jäseneksi, että saa maksettua näitä kuluja. Morjesta vaan Penakur. Eli 43 € maksoi toi. Mä halusin sen takia tämän loossin, että mä voin tässä tehdä striimiä matkalla. Menee matka jotenkin kivemmin.
Eli se oli se syy. Mutta onhan se kallis, kun joskus on päässyt silleen 16 eurolla ja näin. Niin. Ja sitten kun juna on näin tyhjä, tuossa on tuo 4 paikkaakin tyhjä, mutta se oli yli 100 se hintainen, niin en mä tiedä miksi VR hinnoittelee itsensä pihalle näissä. Nämä on aina yleensä tyhjiä nämä 4 paikat. Mutta tietysti silloin kun tarvii, niin se on hyvä, mutta kyllä se voisi vähän niin kuin miettiä sitä hinnoittelua. Että kannattaako se tyhjänä pitää, kun ottaa siitä jotain. Et yleensä siihen pääsee noihin 4 paikkaisiin 40, mutta nyt jo oli yli 100 sen. Ei ole kilpailua. Niin, ja mä en tiedä, niin kuin tänään esimerkiksi, jos miettii, niin olisi voinut istua missä vaan, niin ei olisi kannattanut maksaa mitään, mutta nämä on näitä. Ei tää nyt, mä oon ihan tähän tyytyväinen kuitenkin. Tässä olla möllötellään ja höpötellään teidän kanssa, mutta kallis tää oli. Et onhan näitä aikaisemminkin ollut ja joskus on hyvä, kun on ruuhkainen juna ja muuta, niin, ja talvella varsinkin tuntuu, että on hyvä, mutta näin viimeiskin mulla oli niin, mulla on siinä mielessä käynyt vähän huono tuuri tuossa junassa, kun mulla on istumapaikka, niin siinä on joku lihava nainen istunut aina siinä viereisen paikalla ja nytkin kävi niin. Tai no sanotaan, että tukevahko nainen ja sitten kun ne istuu näin, niin sitten mulla kun on vähän leveämmät hartiat, niin on kyllä hankala istua, mutta tossakin mä tein niin vaan, että mä istuin sen aikaa, kun tuo lipunmyyjä tai lipuntarkastaja tuli siihen ja leimasin lipun ja sitten mä lähdin seilaan täällä niin junassa ja vaihdoin paikkaa aina sopivasti, missä oli vähän ihmisiä, niin sinne ja se oli ihan kätevä systeemi näin. Eli paikan vaihtelu. Ja sitten istuin tuon ravintolavaunussa. Siinä oli aika hyvä tuo ravintolavaunu kyllä tilava. Mä en tiedä, kun näissä Intercity-junissa ja Pendolinoissa, niin tuntuu, että jossain Intercityssä on lyöty toi Pendolinon ravintolavaunu. Se on paljon parempi, se on niin kuin sellainen pitkä malli ja siinä on penkkejä tosi paljon. Kun tuossa Intercityssä niin on tosi vähän niitä penkkiä, ne on vähän ahtaita, varsinkin jos on paljon porukkaa. Ai sä et ole saanut jäsenyyttä auki, menee tiettyyn pisteeseen ja sitten palaa takaisin. Joo, en tiedä, sun täytyy katsoa maksurajat, että ne on kunnossa tilillä, niin sittenhän se onnistuu. Mut kyllä ton on ihan muuten kaikki saanut, että ei se, siinä on vaan joku sitten siinä kortilla voi olla joku turvaraja, mikä estää sen tai joku tällainen. Rahaa on. Käypä kattoo niin yritä sitä, niin pääset kattoo sen mahtavan kiekonheittospektaakkelin, mikä on jäsenille nähtävissä. Jos joku haluaa lahjoittaa, niin voi osua sitten, että menee Yrjö Mikaelille. Mikä Timpuri on nyt siellä Norjassa, mitä sä puhuit tossa? Vai joko se on tullut sieltä, en tiedä miten on käynyt. En ole niin seurannut, en osaa sanoa. Että ai niin, Timpurin puhetta nyt Yrjö Mikaelit sanoi siellä. Erittäin hyvin sanottu. Joo, Timpurihan muuten joskus sanonut mulle, että hän ostaa jäsenyyden ja hän osti nyt jäsenyyden, mutta ei näkynyt missään. Eli sitä sä tarkoitit ilmeisesti. Joo, se pitää, Timpuri on joskus kyllä tehnyt, niin muistan sen. Mutta toki onhan Timpuri ollut jäsenenä ja pistänyt Supersatiskin joskus, että on Timpuri senkin kyllä tehnyt. Että Timpuri on sanonut, mutta ei ole laittanut. Sitten hän on myöskin sanonut ja laittanut, että Timpuri on tehnyt molemmalla tavalla. Ei kai siinä sen ihmeellisempää.
Ai että toi kesä kun vihertää ja puissa on lehdet. Ai sä tarkoitit tuota, että rahaa on. niin, niin. Sillä johtajan matkassa kick-puolella, niin sillä ei ole rahaa, sillä on rahulia. Eli sillä ei ole rahaa, se sanoo aina, että sillä on rahulia. Ja en ole nyt tosin kyllä sitä katsonut, mutta tuossa yhtä aikaa katsoin vähän johtajan kick-seikkailuja. Komujoki. Tässä on tää pienoisrautatie. Menee tonne. On aika kapea kisko kyllä. Erittäin hyvin sanot, vaikka pakkohan Timpurolla rahaa olla. Niin en osaa siihen sanoa, miten nämä menee käytännön tasolla. Ja hei, muistakaapa yläpeukut. Nythän mä näen tuossa 5 yläpeukkua ja 24 on tällä hetkellä paikalla. Jos mä nyt näen oikein, mullahan ne lasit hajos lähetyksen alussa. Se, ei pitkälle ehtinyt lähetys, kun oli lasit paskana. Mutta nää on näitä. Temulasit tulivat tiensä päätökseen. Mä epäilen, että siinä toisessa sangassa oli kyllä jo jotain feilua, että ei se ihan johtunut tästä pelkästään, mutta en osaa sanoa tämmöstä. Miten tää on muuten yhteys toiminut? Mun mielestä kerran tässä tää pyöritti tyhjää, mutta muutenhan me ollaan tää mettän keskelle. Enkä laittanut tuota VR Wifiin, se toimii aika huonosti. Tai jos laittaa Fifin kautta VR Wifin, niin se toimii jonkun aikaa, mutta sitten kun se katkaisee yhteyden, niin se voi jäädä vaikka tunniksi etsiä sitä yhteyttä, että se ei sitten vaihda mobiili ollenkaan. Eli tämä on koettua faktaa, eli ei sitä voi kyllä käyttää. Ai hyvä on yhteys, okei. Pari kertaa vain lyhyesti pätkässy, joo. No se on hyvä. Ja kuvan laatukin on varmaan ihan bueno. Tää on muuten pitkästä aikaa junavideo. Mä näitä oonhan mä näitä tehnyt jonkun verran junavideo. Nyt pitkästä aikaa junavideo. Ja vauhti on kovaa, 200 mennään. Tärinäkään. On sillitön vauhti junalle tää 200 kyllä. Miettikää mikä massa tässä on ja niin edespäin, niin kyllä tuntuu hurjalta tää vauhti. Mä oon joskus tuossa kahvivaunussa ottanut cappuccinoa, mutta pari viime kertaa on niin huonoja kokemuksia, ei osaa sitä tehdä tai sitten ei halua tehdä, niin on ollut huono kokemus. Eli jos ne olisi nyt, no yhtäänkään mä ajattelin, että kiva, että saa junassakin nyt kahvia, kun mä join cappuccinoa, mutta viime kerrat oli niin huonoja, niin sit junan kahvi, niin se on niinku parempi vaihtoehto. Ja voi olla, että mä tässä jossain kohti käy myöskin kahvit siellä juomassa, vaikka aika huonoahan se on se kahvi. Kyllä täällä muuten noi tuulivoimalat pyörii, propellit pyörii, että pitäisi olla halpaa sähköä, kun joka puolella pyörii.
Mikä toi Jepu, eiku, mikä toi oli? Jepua, oisko ollut? Kyllä aikoinaan, kun tämä rataverkko on rakennettu, niin kyllä asemapaikkoja on aika paljon. Ja joka paikkaan on rakennettu asemarakennus. Kun miettii nykyaikana, kun tehdään jotain, niin ei ole rahaa. Tämmöistä junanradoistakin käydään kauhea vääntöjä ratikoista, niin miljoonia paukkuu. Niin miten nämä on 1800-luvulla rakennettu nämä radat ja ne on saanut nämä asematkin rakennettu? Et tuntuu vähän ihmeelliseltä kyllä. Ei sitä rahaa varmaan silloin kaupungille ja valtiolla ollut liikaa, niin silti ne on vaan rakennettu ja tehty asemarakennukset. Niin nyt on kauhea poru esimerkiksi tuossa tunnin junasta, että maksaa. Niin onhan nämä aikoinaan maksanut. Tämäkin on 1800-luvulla tehty rata. 1880 taisi olla tänne tehty. Niin jos miettii sitä, että kuinka monta asemapaikkaa on rakennettu väliin ja kaikissa on tämmöiset hienot asemarakennukset, niin mistähän se raha on silloin revitty? Nykypäivänä kun pitäisi jotain tämmöistä rakentaa, niin kauhea valitus on joka ja niin rahaa ei ole mihinkään. On se outoa kyllä. Se on käytännössä tosi outoa. Näitä asemia on todella paljon täällä matkalla. Ja nykyään ne ei ole käytössä, kun ei ole rahaa käyttää niin. Voi helvetti sen. Katson maalaismaisemaa ja ymmärrän, kuinka onnellinen voikaan olla hän. Kuka täällä aina vaihtaa asuin. Meniköhän se niihin tiiviin? Taisi olla muuten Raittisen kappale. Semmoista hienoa suomalaista maalaismaisemaa. Traktorit vetää tuolla pitkin peltoja ja katsotaan mitä tästä tulee matkaan. Voisin kuvaa teille vielä ulospäin, niin mitä tästä tulee. Tietysti onnistuessa näinkin ihan kääntämällä tästä tietysti helpommin. Niin, voihan sen näinkin kuvata. Tässä meinaa joko taajama tulee just, mutta mikähän se mahtaa olla? Siinä on vähän niin kuin mettää kaadettu.
Kohtaa se pitäisi härmä olla. Eli Power Parkki, mutta en tiedä oliko se vielä tässä vai oliko tässä vielä joku väli Voltti. Tämähän oli siis, tuossa oli Isontalon Antin kotiasema. Se asui täällä Voltissa. Eli olemme Härmässä, Ala-Härmässä. Eli Isontalon Antti asui täällä Voltissa. Mitä Yrjö Mikael, onko historiallista maisemaa? Joo, Voltin asema, niin se oli toi, siinä lähistöllä asui Isontalon Antti eli Ala-Härmän Voltti. Ja silloin se tarkoittaa, että Härmä on sitten seuraavana. Ai Yrjö Mikael sanoi, että Rannajärvi on sukua meikäläiselle. Joo, Rannajärvi ei asunut Voltissa, mutta Isontalo Antti asui. Mä en kyllä tiedä missä kohti se Rannajärvi sitten asui. Hyvin on entisaikoina päässyt hevosella täällä kulkemaan. Tuolla näkyy jo Power Parkki kohta. Tuolla se näkyy, huomaatteko? Siellä on Power Parkin laitteita. Ja saavumme juuri Härmän asemalle. Tuolla ne näkyy noin. Power Parkin jutskat. Kaipa se on auki jo. Tässä on sitten Härmän asema. Joo. Eli Suomen maalaismaisema kesällä 5/5. Palmosalot rosvosakkia, niinhän ne oli, varkaitahan ne oli. Isontalo Antti ja Rannajärvi. Kotirosvoja niin sanotusti. Kyllä. Sankarimainen niillä kuitenkin oli jonkunlainen. Mutta nehän oli rikkaita äijää ja varasti toisilta, että olihan ne aikamoisia lukkoja. Toi historiassa, historiassa aina pahantekijät saavat enemmän mainetta. Ja olihan se esimerkiksi se Hallin Janne, mikä tuo Jämsässä vaikutti, niin hänhän ryösti postinkantaja ja teilasi. Hänestä on sitten elokuva tehty, mikä oli niin kuin lähinnä jo sankaritarina, eli hänen selviytyminen sen jälkeen, niin jos miettii sitä asiaa käytännössä, niin tästä posteljoonista, joka joutui uhriksi, niin hänestä ei tiedetä paljon mitään, eikä tehty sankarielokuva, vaan tästä Konnasta tehtiin Hallin Jannesta. Ja siellähän on paikkakunnalla oikein muistomerkkiä ja muuta, ja taitaa ravintolan nimikin olla Hallin Janne. Tämmöstä se on. Ja sama nämä Isontalo Antti ja Rannajärvi, niistä on tehty sankareita, ja kyllä mun mielestä ne oli lähinnä antisankareita, mutta mun mielipide. Eli semmoista se on. Ehkä mä luulen, että se sankariajatus tuossa näillä puukojunkkareilla, niin se johtuu siitä, että ne vastusti virkavaltaa, koska virkavalta oli myös semmoisten tavallisten ihmisten kiusana, eli vähän semmoinen Robin Hood-tyylinen juttu oli näillä, eli ne vastusti virkavaltaa, niin siinä oli sankareita, vaikka ne olikin tuommoista
rosvoja ja varkaita, niin siitä se varmaan tuli se sankaruus sitten, luulisin näin. Sitten oli se Haapoja, mikä oli kans joku sankari, mikä teki ties kuinka monta miestappoa, ja siinä meni vanginvartijoitakin muutama. Eli siitäkin on sankaritarina elokuva periaatteessa tehty. Mutta on se vähän outo ajatus. Mutta joo, se johtuu varmaan siitä, että nämä konnat sitten vastustaa näitä päättäjiä ja virkavaltaa ja tällaista, niin siitä tulee se ehkä sitten se sankarin viitta. Perhana, mä unohdin ottaa allergialääkkeen tänä aamusta. Oho. Ai menee vähän nurinkurin niin kuin moni muukin asia tässä maailmassa. No niinhän se on. Niinhän se on. Se on vähän niin kuin se rakastaja Rasputinkin, mikä oli myös semmoinen roisto ja konna ja niin edespäin, niin siitä on tehty ihan sankaritarina ja lauluja ja ties mitä. Ai muistatko Vankoilun museossa oli Rannanjärven? Niin, voihan ne olla, että ne on Hämeenlinnan kautta mennyt. Sehän oli yksi vanha vankila aikoinaan. Täältähän on viety junalla, niin olisiko ne mennyt Hämeenlinnan kautta eteenpäin sitten? Olisiko siellä Hämeenlinnassa ollut jonkunnäköinen oikeusjuttu siihen aikaan? Mutta Haapojahan lusi Hämeenlinnassa. Mutta Rannanjärvestä mä en kyllä tiedä. Joko me tulemme Kauhavalle kohta. Mä en muista, oliko tässä mitään väliasemaa vielä. Nyt se taitaa odotella jotain toista junaa. Kauhavalla on kyllä 2 raidetta, että onko tässä väliasema joku? Tässä on nyt ollut lehdissäkin juttu siitä, että paljon ihmiset häiriköi junan kulman. Raiteilla on ollut porukkaa ja Yrjö Mikaelikin tietää tämän tarinan, että näitähän on ollut paljon ja muuta, että on se outoa. Ihan aikuiset ihmiset menee sinne. Mä oon itse käynyt kyllä kuvaa juniin, mutta mä en kyllä junaa edessä ole eikä häirinyt liikennettä, enkä pomppinut radalla niin sanotusti. Mutta se on joku nykyajan rendi sekin, en tiedä mikä siinä kanssa on. Tämähän näyttää ihan taajamalta, mutta mikä tää oli sitten? Joko se on Kauhava? Sanois nyt erittäin hyvin sanottu, onko tää Kauhava jo? Mäkin olen satoja kertoja tästä mennyt, mutta en mä ikinä näitä muista. Nämä on vähän silleen. Aina eri painopiste, mihin kiinnittää huomiota. Kyllä vaikuttaa, tuplaraide tulee tässä. Joo, nyt tulee riplaraidekin.
Ai et tunne Pohjanmaalta erityisen hyvin. Mut nythän sä tutustut kaikkeen aikaan, kun tästä tulee video. Kyllä tää täytyy olla Kauhava, tässä on niin paljon noita taloja, ei tässä oikein semmoista muuta taajamaa, on tää Kauhava. Tuossa muuten kattokas kohta, niin tulee tuossa vanha siilon tai varaston seinässä on hieno kuva. Tulee ihan kohta. Joo, nyt tulee lisää raiteita, nyt niitä on jo 5-6. Joku 5 taitaa olla. Mä en tuolle toiselle puolelle näe. Tänne ei kyllä pitäisi pysähtyä Kauhavalla, mutta joo, ihan kohta tulee tuo siilo, niin sillä on hieno kuva. Tai miten siilo, joku viljajuttu, tossa se näkyy jo. Ja kattokaa, siinä on hieno kuva kyllä, hienosti ajateltu tossa. Kyllä sen näkee, mistä on kotoisin ja Kauhava. Mut sielläkin on joku käynyt mustalla värillä maalaamassa ton. Ei jumaklavita, kyllä on sitä into. Se näkee, sana alku oli mustalla käyty maalilla vetämässä yli. Ei pysty ymmärtämään kyllä. Jotain on närästänyt toikin kirjoitus. Voi vitsi. Musta tussi auttaa yhtä hyvin kuin... No ei se toki tussi, jos on musta maali auttaa yhtä hyvin kuin renniä. Lähtevästi joo. Siinä on Kauhavan joki. Mitä mieltä olette noista sotkijoista, kun käy noita kaikkia paikkoja sotkea? Ei toskaan mitään järkeä. Se luki, että kyllä sen näkö, kun on Pohjanmaa, mutta miten se oli, niin se alkuosa oli vedetty mustalla maalilla yli, niin en mä kyllä ymmärrä. En mä kyllä. Joku on suuttunut vissiin Kauhavaan, voi olla. No joo, ei kai se Kauhava mikään paratiisi ole, mutta en mä silti tuota oikein ymmärrä. Mutta en mä toki ymmärrä paljon mitään muutakaan, että siinä mielessä. Siinä mielessä on helppoa. Joo, tämmönen torstai-aamu tässä. Mulla oli eilen 2 liveä, kun se eka keskeytyi, kun mulla tuli tehtäviä, niin. Mitä Syrjö Mika on mieltä? Eikö se aika hyvin nyt livettänyt tässä? Kun mulla oli paljon katsojat valittiin, että liian vähän on aamuliveä. Eikö sä sanot, että osaavat voivat maalata, siinä menee raja? Niin se on samaa mieltä. Mutta mitäs mieltä on aamuliven määrästä? Nyt mulla on kyllä ollut aika paljon näitä aamulivejä. Mullahan oli pitkän aikaa, ettei mä tehnyt aamuliveä. Yksinkertaisesti ei ollut motivaatiota, niin ei, mitäs sitä silloin. Nyt taas tää on tuntunut erittäin kivalta. Et jotenkin se vaatii vähän, että vetää henkeä ja miettii vähän niin kuin yleisesti ottaen aina tämän kanavan suuntaakin, että mikä se on. Ja nyt se on tällä hetkellä tällainen, että sitten jossain vaiheessa taas toisenlainen. Näinhän se menee. Tosiaan noita ruokavideot pitää tehdä ja se voikukka oli aika mielenkiintoinen syötävänä. Aika myrkyllä, hyvä kun aamulivet rullaa taas, joo toistaiseksi ainakin. Mä oon aika aktiivisesti tehnyt. Ja nyt ei ollut semmoista ollenkaan, että kun mä oon tehnyt, että pitää tehdä, vaan toki katsojat on muutaman kerran pyytänyt näitä, mutta ei ole tullut mitään semmoista, että pitää tehdä, vaan se on tullut niin kuin luonnostaan, niin se on omalla tavalla helppoa sillä.
kun ei mieti sen kummempi, pistää livet päälle ja höpöttelee niitä sun näitä, niin silleen se menee parhaiten. Ei mulla nytkään oikeastaan mitään aihepiirit tässä ollut, että oikeastaan tää junassa istuminen, että onko tää nyt aihepiiri? Kai se on. Näytetään erittäin hyvin sanotulle Pohjanmaata, ne on siinä jo yhdelle mielen hommaa, niin sanotusti. No niin, siinä oli junan ohitus, voi. Tää on toi rautajuna näköjään. Rautajuna menossa Raaheen. Tyhjänä. Kyllä siinä jokunen vaunu on, joo. Joo, sellainen oli toi. Rautajuna Raaheen, tyhjänä tuli tässä niinku. Toinen suunta taitaa olla muuten, että se tulee kohta tänne toiseen suuntaan. Eli käytännössä niitä täytyisi olla 2 junaa olla aktiivisena. Eikö olisiko se toinen jo menossa tuolla edempänä, en tiedä. Se on vähän noissa ruokavideoissakin kun tekee, niin kameran asettelu, se oma hommansa, että saa hyvän kuvakulman, niin siinä on aina oma hommansa, kun ei ole semmoista studiota oikein. Mutta mitä mä sanoisin tuosta voikukasta, mä söin sen raakana ja mä en tiedä, jos siihen vähän pistä suolaa, niin se voisi olla erittäin hyvä kyllä. Mutta sitten niiden nuppujen paistaminen pannussa, niin se täytyy kokeilla, mutta en mä tiedä, että onko tuo semmoinen, että se ylittää eli jos makua, niin se oli vähän niin kuin salaatin maku, eli toisin sanoen salaatin, missä on jotain pientä kirppeyttä, niin periaatteessa ihan ilmainen. Eli te opiskelijat ja muut, jolla rahavarat on vähissä, niin ei kannata kyllä kaupasta ostaa salaattia. Poimii tuolta voikukkia, niin kyllä ihan hyvin ajaa asiansa. Ja voi olla ravintoaineet jopa paremmat. Eli siinä mielessä sitten sen olisi ajatellut, että se on syötäviä, mutta se oli lähetyksessä tuli puheeksi, niin tulihan se testattu ja ei tullut mitään oireita siitä sen kummempi. Hieman huomasin kyllä, kun mä söin sen voikukan, niin pikkasen se närästi, eli hieman. En tiedä, onko se vaan tottumattomuutta vai siellä on muuten korkea ante. Näkyykö toi sinne? Tämän korkea anteeni. Kyllä toi varmaan on 7-80 metriä, jos ei enemmänkin. Joo, Lapuan. Koetaanko telemastoon? Joo, nyt on siis Lapua.
Joo, semmonen lapu oli siinä. Tästähän ei ole pitkä Seinäjoki. Ai voikukka kaupasta ostettuna 200 kiloa. Onko sitä jossain myynnissä? Voikukkaa kaupassa. Aurinkorasat viljely ei tueta. Ai voi kuka viljely? Mut se on kyllä omalla tavallaan aika ilmanen. Toki niitä pitää pestä, kun nyt on tienposkessa on, mutta voikukka muuten kasvaa sen verran nopeasti, ettei niin paljon kerkeä imain saasteitakaan. Se on hätäinen kasvi. Eli kyllä mä periaatteessa voikukka ruokavalioon voisi siirtyä. Naudan sisäfilettä ja voikukkaa, niin voisiko sitten tehdä uuden ruokavalion suosituksen? Mä muuten katsoin, kun tuossa semmonen pieni ukko, joku lääkäri, mikä on viety välihoitoonkin noista ruokasuosituksista. Mä katsoin nyt jonkun videon tuossa aamupäivällä, joku video, missä hän näytti kauppakassiin, niin olihan se vähän semmoinen rasvapainotteinen ja sit siellä oli jotain jogurttiikin, mikä oli kermaa ja niin edespäin. Arikolle kaupallinen aspekti puuttuu. Mitäs jos mä keräisin voikukkia ja lähetän Ari Korvalle, niin paljonko sä maksat kilosta? Vai voiko sitä näin julkisesti sanoa, ettei se ole ettei se ole kilpailuaseman väärinkäyttöä tai mitä näissä on nyt uutisissa ollut juttu? Joo. Nuoriso seilaa junassa, se on varmaan uusi elämys niin sanotusti. Näitä ei muuten kovin usein pestä näitä junan ikkunoita, aina yhtä paskas. Se olisi kyllä vähän useammin pestä, näkisi vähän uloskin, mutta nythän me tullaan Seinäjoelle. No ei nyt ihan vielä, mutta kohta puoliin. Siinä on reteen sikala kyllä. Liete kaukalo edessä. Olisikohan tässä se nurmo, kun näytti ihan kirkkolevan tuolla, olisiko se tuossa?
Joo, otetaan uusiksi esiin tämä asia, että mun mielestä tänään Suomi voittaa jääkiekossa. Viimeksi mä olin Sveitsin kanalla sen takia, että sillä oli niin hyvä kerroin ja nyt mä en ole katsonut kertoimia, niin mun mielestä pelillisesti se olisi nyt Suomen voittopaikka, mutta katsotaan nyt. Se riippuu miten se Pennanen pennaa sen joukkueen nyt. Siitähän se lähtee kai. Toivottavasti Pennanen ei lähes pennaamaan. Eli lähdetään rehdisti tekemään maaleja ja hyökkäämään. Seuraavana Seinäjoki. Nesta, Seinäjoki. The next stop, Seinäjoki. Nyt voisit linssin rappi. Kiskobussi Jyväskylään kello 9.30. Lähtee raiteelta 3. Intercity Vaasaan kello 10.11. Lähtee raiteelta 1. Rälsbuss till Jyväskylä klockan 9.30. Avgår från spår 3. Intercity-tåget till Vasa klockan 10.11. Avgår från spår 1. Railcar to Jyväskylä at 9:30. Leaves from track 3. Intercity train to Vasa at 10:11. Leaves from track 1. Joo, siinä Reidari veti taas kovaa settiä. Tuo on hauska toi Reidari, kun mä oon tehnyt Reidarista noita kuulutusvideoita, niin se on käynyt aktiivisesti kommentoimassa niitä. Että kyllä sekin seuraa näitä, että kun oma nimi pölähtää tuonne YouTubeen, niin se käy kommentoimassa. Ihan hyvä, niin hauska ukkohan se on. Joo, siinä on noita hevosia laitumella ja tuolla näkyy Vaasan rata tulee tuohon. VR-alennus rupettu 19.6. Mulla on nyt semmoinen juttu, kun mä saan eläkeläisalennuksen toukokuussa, niin mä sen takia nyt matkustin nyt. Niin, muistakaa liukutella yläpeukkuja, joo, hyvä, kiitos kun sanoit. Aika huonosti yläpeukkuja, vaan 6. 6, että sehän vaikuttaa siihen, että onko huomenna aamuna lähetys, jossa tulee alle 10 yläpeukkuun, niin turha se on melkein sitten avata lähetystä. Nyt ollaan Seinäjoella. Et jää huomiset tekoälykeskustelut pois. Sepposet yläpeukut on ansaittu, se on totta Seppo, mutta myöskin tekijää pitää miettiä, että kannattaako näitä tehdä. Tekoälyvideoita, jos niitä on yläpeukkuja. Eli Seinäjoki. Vastaanpa aurinkopaasta. Se tulee junan yläosasta ikkunoista toi heijastuu. Jumalauta 9 yläpeukkuu, 1 vielä tulee, niin sitä joutuu huomenna pitää tekoälyaamu. No nythän se tuli jo. Tekoälyaamu. Näin siis Seppo kävi taas, että oliko ansaittu Seppo yläpeukku. Tämä on kamalan näköinen kyllä tämä Seinäjoen asema, tämä uusi rakennus. Mä näytän kohta, kun meni noita työntekijät pois tosta. Mut joo, kamalan näköinen on toi rakennus.
Mitähän siinä on ajateltu? Ai nyt on enää 9 yläpeukku, nyt pahoittu mieli, voi kun on ikävä. Mutta menkääs nyt sisälle, että mä saan käännettyä kamera. No joo, käännetään sitten kohta. Sain tuota ovea auki tai ei. Täältä tulee jostain kylmää käteen. Vetää niin sanotusti käteen nyt. Mistähän tänne tulee noin kylmää? Onko se sää? Nyt ne meni tuonne sisään. Mäpä näytän teille. Tuossa kun katsotte, niin tuossa on toi vasemmalla niin on toi punainen rakennus. Nyt ne tuli kurkkimaan tuonne ikkunaan. Menkää nyt pois sieltä kameraa. Linssiluteita noin. Joo, sillä on hieno kello tehty tuohon ylös, mutta. Ai tuttu asema kyllä, mutta siinä on uusi tuo rakennus tehty, että ne on kyllä linssiluteita, mun on pakko kääntää, mä haluan kuvata niitä. Käännetään ne. No niin, nyt ne meni. Se on joskus, kun kuvaa jotain, vaikka junaa, niin joku ihminen niin kävelee suoraan edestä, kun näkee, että kuvaa. Että sitä mä joskus mietin, vaikka yritän sijoittautua niin, ettei kukaan tule kuvauskohteen väliin, niin monesti ihmiset kävelee niin kuin, no joskus on huomannut, että varta vasten kävellään siihen kameraan. Se on kyllä mielenkiintoista. Mutta tämmöistä tää on. Katoppa Seppo, monelta tää Seinäjoelta lähtee tää juna, niin viititkö kattoo, kun saadaan sullekin jotain aktiivista hommaa, kun sä et osaa yläpeukkuu laittaa. Joo, se on torstai. Toivottavasti tulee hyvät kelit, että aurinko paistaa. Se voisi vetää shortsit jalkaan ja vaanalle. Taas yläpeukku lähti. No sanotaanko näin, että ei sille loppupeleissä ole mitään merkitystä, kunhan tässä huumoria heitä vaan, että mä tehdään lähetyksen, musta tuntuu siltä, jos ei tunnu, että ei. Kahvi Termarista Sammu. Säästääkö siinä Ari Korva jotain, kun juo sitä Termarista sitä kahvia? Mä en itse sitä systeemiä ole käyttänyt. Mun mielestä se on vaan pahaa. Eli mä oon ostanut tuolta Tokmanilta semmosen pikkukeittimen, se maksaa 20, semmoinen pieni keitin, niin sillä saa keitetty pari kupillista. Se on ihan hyvä, ei tarvitse termariin laitella. Ja sit mulla on toisaalta sitten on papukeitin, jos mä haluan papukahvia, niin mun ei termarin kahvi on aina pahaa. 9.33 ja kello on tällä hetkellä ai koska VR 214. Ari Korvan mielestä on parempaa Termarista. Uskoks sä itsekään tätä? Onhan se semmoista pahaa Termarista. Kyllä se kahvi on tuoreeltaan, kun se tippuu, niin se on parhaimmillaan. Kun mulla on käytössä tää yksi, mitäs toi muuten näyttää? 9, ei toskaan näy kelloaikataulu. Tuolla on ylhäällä. Kello on 9.25 tällä hetkellä. Venäjä rauhassa VR.
Tää oli pitkä pysäkki tässä Seinäjoella sitten. Vaasan porukka pääsee kyytiin. Raikasta ja ravitsevaa. Voihan se VR:llä vessat raikkaita. Tosin mun mielestä ne ei hirveän raikkaita ota, mutta se on makuasia. Tai hajuasia paremminkin. WC raikkaata. Ja konduktööri tiedottaa, lähtömme hieman viivästyy, kun odotellaan Vaasasta yhteysjunaa. Mä oon noita vaasalaisia saa aina odotella, että mikähän niitäkin oikein vaivaa. Seppo arvasi, näin on Seppo. Seppo oli selkeästi oikeassa nyt. Siinä on Oulun juna lähdössä just tossa. Kyllä se siis oikeasti on tämä junaliikenne, kun ajattelee, niin kun jos esimerkiksi tuo Vaasan junalle tulee joku este tai muu tuolla matkalla, niin sitten tämä odottaa sitä, niin se kertautuu tämä homma. Eli se niinku monistuu tässä matkalla. Joo, ei se nyt vielä ole tullut tuo Vaasan juna. Katsotaan Seppo sitten alusta tämä lähetys, kun Temulla sitten hajosi heti lähetyksen alussa, että tämänhetkinen tekstien luku ei ole tietoinen valinta, vaan se oli Mulla on muuten toinen puhelin täällä, mutta saisiko siihen VR-fifin, mä voisin katsoa, mikä tää. Noin, katsotaan tässä. Pannaan tähän VR-wifi. Valtuuta VR-verkko, no missä se nyt? Valtuutetaan VR, nyt on VR-wifi. Joo, no niin. Ja tästä myös katsotaan sitten Julia junat. Ei internetyhteyttä. Arvasitko Seppo tämänkin? Ei internetyhteyttä. Miksi tää ei yhdisty? VR, no niin. Yhteys katkaistu. Mitä helvettiä. Vaatii kirjautumista, johon mä äsken kirjaudun. Aloita. No nyt sen pitäisi kyllä toimia. Hoho, vieritetään hakuja ja muita palveluita. Ne ei vieritetä. Ei älä linkitä. Aikataulut. Seinäjoki.
Noin. Etsitään ja sitten katsotaan kartalta. Ne ei sit näytä nyt tietysti. Ei toi. Tää seisoo tossa ja missä se Vaasa-juna? Nyt sieltä tulee toinen juna perässä. Oulu Helsinki tässä. Missä on Vaasan juna? Ei näy missään. Nää. – 16 minuuttia on nyt myöhässä. Eli nyt sen pitäisi saapua raiteille 4, jos ei ole saapunut. Nyt VR-sovellus ilmoitti varmaan, että junasi on myöhässä. No, kiitos tästä informaatiosta. En olisi millään muuten arvannut kyllä. No nyt on tullut Vaasan juna, kun porukkaa tulee junaan. Kyllä tää vähän myöhässä on, joo. Mulla täytyy kohta lähteä vessaan. Täytyy kamat ottaa mukaan. No niin, nyt näin tää Seinäjoen asema. Tuossa on tuo parkkihalli, mikä tähän rakennettu. On tää aivan ihan hirveän kamala kyllä. Eli tommonen tiilirötiskö, että olisi pitänyt mun mielestä laittaa ja kyllä. Seinäjoelta päästiin lähtemään aikataulun jäljessä noin 10 minuuttia ja syynähän kun odoteltiin vaihtoyhteyttä, mikä oli myöhässä. Pyritään ottamaan matkan aikana kiinni aikataulua. Sen jälkeen tämä junahan sitten pysähtyy vielä Tampereella, Tikkurilassa ja Pasilassa ennen Helsinkiä. Hetken kun tarkistin
tarkistellaan Seinäjoelta kyytiin nousseiden matkustajien lippuja. Jos olet aktivoinut lippu sieltä omalla paikallasi, niin silloinhan sitä ei tarvitse näyttää, mutta jos olet jossakin muualle menossa, niin sekin lippu tarkistellaan normaaliin tapaan. Jos sinulla on opiskelijalippu, niin näytetään voimassa olevaa opiskelijakorttia samalla. Oikein mukavaa matkaa kaikille. Joo, eläkeläislippu ei näyttää, että ikää todistaa, että näkyy suoraan naamasta, että sä katsoa henkkarista. Ainut kerta, kun on joutunut sen todistamaan, viime vuonna matkustin 13 000 kilometriä junassa ja nyt oli vuoden aikana joku 6 000, mutta siinä on viime vuoden matkusteluja paljon. En mä tänä vuonna ole niin paljon matkustanut. Niin sen kerran, kun joutui todistaa silloin, kun mä yritin itse aktivoida ton lipun, mutta kun on erikoislipun hinta, niin sitä ei pysty itse aktivoimaan, eli täytyy konduktööri aktivoida. Silloin jouduin näyttämään henkkaria, mutta se on ainut kerta. Se on mahdollista. Ennen sitä kovin hanakasti kyllä tarkista. En nyt suosittele ostamista eläkeläislippua, mutta näin se vaan on, että ei sitä pahemmin kyllä tarkista. Noin. Niin tää oli tässä oikeastaan niin kuin Kokkola-Seinäjoki välinen matka. Hyvät matkustajat, tämä on Intercity-juna Helsinkiin. Seuraava pysähdyspaikkamme on Tampere. Hyvää matkaa. Bästa passagerare, det här är Intercity-tåget till Helsingfors. Vi stannar följande gång i Tammerfors. Trevlig resa. Dear passengers, this Niin is tuossa Seinäjoen Parkanovelissa on niin huonot yhteydet, että our following stop is mutta täytyy kaikki ottaa nämä mukaan, niin voi olla, että mä käyn sitten kahvit juomassa, mutta tuossa oli aika paljon jotain koululaisia, se on varmaan täynnä toi kahvio, mutta kaipa sinne nyt mahtuu. Kyllä se kahvi voisi kyllä maistua. Eikä. Mut joo, ei kai tässä muuta. Tässä oli tää Kokkola-Seinäjoki välinen matka ja ei kai tässä tänään muuta. 12 yläpeukkua, niin saattaa olla, että aamulla on tekoälylähetys. En kyllä varmaksi sano. Tässä on aina niin paljon muuttavia tekijöitä. Seppo sanot kiitos upeastele. Just niin se. Miksi Seppo? Pitääkö aina Seppo olla tollainen? Kiitos.